Tämmönen lyhyt video aiheesta itärajan tilanne. Rupesin lukemaan uutisia vuodelta 2016 itärajan tilanteesta, kun sieltä silloin tuli myös pakolaisia. Tässä on uutinen vuodelta 2016 Iltalehden sivulta. Niinistö paljastaa kohutun Venäjän rajasopimuksen taustat. Vaativinta oli saada Venäjä suostumaan. Ja kun porukka kommentoi, että Suomen pitäisi nyt toimia itsenäisesti eikä alistua Venäjälle, niin 2016, kun solmittiin rajasopimus, niin Sauli Niinistö sanoi, että ei siinä ollut mitään nöyrtymistä. Presidentti Sauli Niinistö ei ymmärrä tulkintoja, joiden mukaan Suomi joutui nöyrtymään Venäjän kanssa, Venäjän edessä. En alkuunkaan. Minusta se on aika erikoista ja unohtaa kokonaan lähtökohdan, eli sen, että vain suomalaisilla oli tarve saada tämä sopimus. Presidentti korostaa, että venäläisillä ei ollut mitään tarvetta tehdä koko sopimusta. Eli tämä oli enempi Suomen asia, ei Venäjän asia. Venäjälle oli aivan sama, onko rajasopimusta vai ei. Se oli enempikin Suomen etu, että saadaan rajasopimus aikaiseksi. Okei, sitten on toinen uutinen vuodelta 2016 Yle sivulta. Presidentti Niinistö, rajasopimus syntyy suomalaisten tahdosta, ei Venäjän. Eli tämä korostaa edelleen, että tämä oli suomalaisten asia saada tämä sopimus aikaiseksi. Tämä lukee Sauli Niinistö. Toinen mahdollisuus olisi ollut, että Suomi ei olisi edes ehdottanut minkäänlaista sopimusta. Oltaisiin vain katsottu, mihin tämä kaikki johtaa. Eli tämä varmasti kuulostaa jokaisen korvaan juurikin nykyiselle tilanteelle, että sopimusta kun ei ole, niin katsotaan mihin se johtaa. Venäjähän ei varmasti sitä tarvitse nytkään sitä rajasopimusta. Se on enemmän suomalaisten asia. Herää kysymys, että miksi Suomi ei sitten tätä sopimusta halua? No joku kommentoi tähän, että se on Venäjä se osapuoli, joka ei halua sitä neuvotella sitä sopimusta. No 2016 ne ei edes halunnut. Se ei ollut Venäjän asia sitä sopimusta saada aikaiseksi. No katsotaan sitten täältä uutinen viime vuodelta 2023 marraskuussa. Helsingin Sanomat. Pääministeri Orpo. Suomi ei neuvottele itärajan tilanteesta Putinin kanssa. Eli Suomi on osapuoli, joka ei neuvottele. Vuonna 2016 nykyistä vastaava tilanne itärajalla ratkaistiin neuvottelemalla asiasta Venäjän presidentti Vladimir Putinin kanssa. Eli vuonna 2016 nykyistä vastaava tilanne. Eli tämä on rinnastettavissa nykyinen tilanne 2016 vuoteen. Ja silloin Suomi solmi sopimuksen. Suomi ei aio valtiojohdon tasolla neuvotella Venäjän kanssa itärajan tilanteesta. Eli Suomi ei neuvottele. Suomi on osapuoli, joka ei neuvottele. Sanoo pääministeri Petteri Orpo Helsingin Sanomien haastattelussa. Suomi ei myöskään aio tällaisten neuvottelujen syntymistä edistää. Eli Suomi ei halua edes edistää mahdollisuutta neuvotteluille. Eli Suomi on täysin se osapuoli, joka ei halua neuvotella eikä edes edistää neuvottelujen mahdollisuutta. Jos tämä nykyinen tilanne on rinnastettavissa 2016 vuoteen, ongelma saatiin silloin ratkaistua rajasopimuksella, joka oli suomalaisten asia. Niin varmaan moni miettii, että miksi nyt ei neuvotella rajasopimusta, jos se saisi sillä korjattua itärajan tilanteen. Mulla tulee ajatus semmoinen mieleen, että tässä on tarkoituksellista Suomelta saada itärajalle poikkeustilanne sillä, että ei solmita rajasopimusta. Ja sillä saadaan vietyä tilanne haluttuun suuntaan itärajalla. Eli
Tällä ehkä saadaan näyttämään suomalaisille itärajan tilanne siltä, että sinne tarvii militarisointia, armeijan kalustoa. Eli voisiko olla tämä yksi mahdollisuus, miksi Suomi on osapuoli, joka haluaa saada itärajalle poikkeustilanteen. Se, että sitten puhutaan, että Venäjä hybridivaikuttaa ja kuskaa sieltä sitä porukkaa itärajalle. Jos Suomi on osapuoli, joka ei solmi rajasopimusta ja luodaan Venäjän puolelle markkinat sille, että siellä tienaa rahaa, kun kuskaa ihmisiä itärajalle, niin eihän sitä tarvi enempää hakea edes syytä sille, miksi sieltä tulee porukkaa. Jos luodaan markkinat, jossa tienaa rahaa, niin siellähän on Uber-taksi ynnä muut kuljettamassa porukkaa itärajalle. Ja tämäkin on ainoastaan Suomen johdosta. Suomi ei halua neuvotella rajasopimusta. Niin Suomi loi nämä markkinat itärajan puolelle, jolla tienaa rahaa, kun kuskaa ihmisiä Suomen rajalle. Ja jos porukka miettii, mistä johtuu se, että rajasopimus lakkasi olemasta, niin mulla on käsitys se, että Suomi kielsi Venäjän rekisterikilvissä olevien autojen rajan ylittämisen, jolloin Venäjä tulkitsi tilanteen niin, että rajasopimus lakkaa olemasta. Jos ei sitä toinen osapuoli käytännössä noudata, niin silloinhan se lakkaa olemasta. Suomessa kirjoiteltiin tästä otsikoita, että Venäjä irtisanoi rajasopimuksen. En muista sanamuotoja tarkkaan, mutta jotenkin näin annettiin ymmärtää, että Venäjä on osapuoli tässä. No Venäjähän ei edes tarvitse sitä rajasopimusta. Ei tarvinnut 2016 vuonna ja se vuosi on rinnastettavissa nykyiseen tilanteeseen, niin mä oletan, ettei se tarvitse tänä päivänäkään sitä rajasopimusta. Se on enempi Suomen asia saada se rajasopimus aikaiseksi. Kun Suomi kielsi Venäjän rekisterikilvissä olevia autojen rajaylittämisen, niin rajasopimus lakkasi olemasta. Eli tässä on Suomi aloitteellinen koko ajan, aloitteellinen osapuoli tässä itäraja-ongelmassa. Se voisi neuvotella, mutta Suomi ei neuvottele.